779 päivää, 630 videota. Vaati 4000 tilaajaa multa. 630 videoa, se ei ole kyllä kauhean tehokasta. No ei se kyllä olekaan, mutta se ratkaisee se videoiden aihe tietysti sen, että millä tahdilla niitä tilaajia tulee. Ei ne tilaajamäärät nyt koko tarinaa kerro. Mut silti kun siitä on tullut aika yleinenkin tapa kiinnittää nimenomaan huomiota niihin, niitä voi olla tapana juhlistaakin myös jotenkin. Ja se onkin ollut se mun tapa tässä, että aina kun tulee joku tilaajamerkkipalvelu, niin mä intoudun niin sanotusti tekemään jotain tavallisuudesta poikkeavaa. Ja semmonen on myös tää video. Kyllä sitä hetken miettii, että mitäköhän 4000 keksis. Mä muistan kyllä, että tätä on jossain vaiheessa pyydetty ja mä tiedän, että tää on ehkä semmonen jopa yllättävä yleinen spesiaalitekotapa. Ja varmaan siksi mä nyt en tietenkään omaa aikani seuraa niin vanhentunutkin ehkä jopa. Mä en tiedä, mutta tässä videossa käydäänpä pikku kierroksella tässä pikkusessa huoneessa, missä mä nyt suurimman osan ajastani on viettänyt tässä viimeisten 13 vuoden aikana. Tuolta tämän paikan nähnyt täsmälleen kahdesta eri kulmasta. Tästä tai sitten tosta. Ja tämän videon loppuun mennessä te tuutte miettineeksi, että miten mä pystyn ahtamaan näin paljon krääsää tämmöiseen pikkuseen huoneeseen. Ja mistä se on täytetty? No, katsotaan, jos jotain mielenkiintoisiksi sieltä löytyy, mutta pääosin Akuankka sarjakuvilla. Kuvakulman täältä vasemmalta puoleltakin näkee jo jotain osviittaa siitä, mutta mitä jos mä ottaisin ton kameran käteen ja vähän kiertelisin täällä? Joten tuossa vasemmalla puolella näkyy tuo taskukirjahylly. Miten isoksen uskotte oikein ulottuvan? Otetaan selvää. No tehdäänkö tarkistus? Lähdetään tätä vasemmasta kulmaa, sitten kerron samalla, että missä ajassa tää on oikein saatu tänne. Kyllä siihen meni monta vuotta. 2004 muistan olleeni kaupassa ekaa kertaa ostamassa niinku ite mukana messissä jotain näistä taskareista. Se oli numero 294 konille kyytiä, muistuu kyllä vieläkin. Sitä ennen mulla taisi olla vaan 249 ja 250. 250, mä oon saanut sen niin pienenä, että mä olin repinyt siitä vaan sivut irti, enkä tajunnut siitä mitään. Mut 249, se on mulla yhä se sama kappale, mikä mulla oli viimeksi niin 2-vuotiaana yhä. Ja ihan loppuun saakka. Noi palapelit tietysti, selkämykset näkyy aika kivasti tossa, kun ne on hyllyssä kaikki. Jatkuu teemanumeroilla ja erikoisnumeroilla ja sit näillä ihme painoksilla, kun ne loppu tuohon 408 ja vuoteen 2000. Oliko se nyt 13? Jos lähtee täältä ihan huoneen toisesta laidasta liikkeelle, niin silloin näkymä on hieman erilainen. Joten mitäs tässä hyllyssä on? Albumeita, pehmeäkantisia albumeita, niin kuin esimerkiksi Karl Barksin parhaat, tässä näin. Akuankka päivästä päivään, tässä näin. Sitten on semi-hardcoverit, joilla on niinku semmonen puolipaksu kansi, mikä on niinku, ei oo kova, mutta ei oo ihan pehmeäkään. Sitten näitä vuosikertoja, mulla on joku tää vuosi 66, koska siis no ei oo. No siis ne on vaan näköispainoksia kaiken kaikkiaan. Nää on melkein mun suosikkeja. Tietovisakirjat Akuankasta. Sit siinä on lisää albumeita niinku, mikä tää Akuankka satasivuiset. Alemmalla hyllyllä jatkuu sinne, niin nää on näitä albumeita, jotka on vähän pienikokoisempia. Niin kuin Roope-setälehdet. Niin suorastaan pimeyteen ylettyvä määrä. Pitää kyllä ottaa videovalo käyttöön, koska muuten niitä ei tajuu, että kuinka paljon niitä oikeesti on. 3 rivillistä tässä sekä tässä. Ja tässä on näitä 5 kappaletta näitä jättikirjoja. Ylempänä ne Roopet jatkuu vielä tuolla takana jonkun verran. Siihen on pistetty päälle jumbot. Ykkösestä 24 näköjään. Siinä on Akuankka-lehtien vuosikerta 2015 uusi Roopesta. Ja tääkin jatkuu vielä tonne noin. Siellä on Akuankka-aikakoneet siellä takana. Ne ekat siis tossa ne loput. Kuitenkin tässä on myös tämmönen kori jotain muuta. Jotain muuta kamaa. Täällä on jotain säväpalloja, kiekkoja, puisia kiekkoja, karkkikiekkoja. Ja tää on vaan täynnä vanhaa paperikrääsää, mitä muuta löytyy. Oli sitten koulutyötä tai ei. Mitä erikoiskiekkoja tää nyt ei paljon oo. MM-kisakiekko 2003, MM-kisakiekko 2013. Puiset kiekot on aika ihmeellisiä. Kun on UJ-pränkkiä voisi tehdä näillä karkkikiekkoilla. Itse asiassa mä oon tehnytkin silleen, että menee vaan sinne ja lämää tämmösen paskaksi siellä. Palasi vaan lentelee. Mut jos toisesta hyllystä kääntää oven taakse, no sieltä löytyy nää pari mailaa. Riibukki ja Eastoni. Okei. Okay. Jos tän ulkovaatekätkön alle osaa vielä kattoa,
niin sieltähän pystyy jopa löytämään lisää mailoja, myös säbämailat siihen päälle. Ai että, metallitöissä 7-luokalla tehty metallimaila, Team Finland-maila, se on kyllä eeppinen. Tuommoinen kunnon Sherwoodin junnumailla, flexi jotain 30, niin se kuvastaa jotain. Sitten tää säbämailla, mikä näkyy kuvanaan videossa. Mut mikä tää hylly itsessään on? Tässä on kuitenkin 4 laatikkolokeroa. No ja mitä ihmeellistä. Siellä on vanhoja koulutöitä. Ja sitten nämä 2 ylitä, niin nämä on oikeastaan semmoisille vanhoille Halloween asusteille oikein kasattu. Nämä on jänskiä, vois pukea jotain. Kyllä muistaa vielä joskus 11-vuotiaana. Taisi olla viimeinen käyttökerta näillä viimeksi. Koulussa oli kato aina ajoittaa semmosia pukeutumisjutskia. Ja sehän meni kyllä aika jänskästi. Tähän oli siis vain osa asukokonaisuutta. Oli mulla myös niinku maski, koko vartalo, luuranko ja sitten semmoset kepit vielä päälle. Täältä ne löytyi. Tämmöset mä menin sinne pihalle heilumaan. Se oli kyllä virhe. Siis nää olisi vaan pitänyt ottaa niitä ihme pukukisakuvia varten. Mutta ei, kun mä menin vielä välitunnille sinne ulos ja mä nyt olin vitosluokalla varmaan yksi koulun pisimmistä tyypeistä. Niin siellä kun semmonen yksi otus huiteli siellä pihalla tämmöset kostumit päällä, niin mä keräsin semmosen hirveen kasan jotain ykkös- ja kakkosluokkalaisia siihen kimppuun. Ja ne suunnilleen söi mut elävältä melkein. En tiedä mikä ihme fetissi niillä oli. No mutta, mitä sitten tuolla ylhäällä on? No kyllä ainakin pölyä, sitä löytyy runsaasti. Mitäs täällä on? Siellä on leekoja. Mitäs täällä on? No siellä on kyllä vanhoja akkareita, eli totta kai ne lehdetkin on oltava täällä jossain niiden kirjojen lisäksi. No täällähän näitä on 4 tommosta hirveetä lootaa niitä. Jos mä menen tänne sängyn puoliselle puolelle hyllyyn, niin totta kai, no ne lehdethän jatkuu tuolla noin, ne tulee jalkoihin. Tossa on ne Pleikka 2 pelit, sitten tässä on näitä jotain ihmekirjoja, näistä en oo kyllä montaa lukenut. Raamattu, en oo lukenut. No ruudun elämän kerran on, joo. Tuntematon sotilas, joo. Ja yksi lensi yli käenpesä. Ne oli kaikki koulutöihin liittyen. Tuntematon sotilas oli äikkä 2 kurssilukiossa. Yksi lensi yli käenpesä oli äikkä 4 muistaakseni. Ja ruutu oli äikkä 6. Se oli oma valintainen. No totta kai mä valitsin sen. Sitten täältä löytyy vielä... Tää DVD on erityinen. Tätä mä en mihinkään kansioihin pistä. Ai että. On se kyllä. On se lyhyt piirros elokuvia ennen kuin Mikki Hiiri oli edes keksitty, eli vuodelta 1925-27. Entäs sitten noi kaapit ihmeessä, kun tätä tältä puolelta kattoo kokonaisuudessaan? No, mitä voisitte olettaa? Vaatekaappeahan nää on. Tässä on oikeastaan nää mun ainoat, mitä täältä melkein löytyy. Suomipaita, partiopaita ja puku pussissa oikein. Puku, kengät. Sitten lisää vanhoja leegoja. Vanhoja lautapelejä. Tossa on kiikarit tässä näin. Lätkäkamat tän alalaidassa täällä. Pussihanskat, luistimet ja... Tästä mä kaivoin ne edelliset teräaset, sillä on joku vanha miekka. Siinä on koulureppu. Mutta täällä allakin on vielä jotain lisää kalaa. Huhhuh, mitäs täällä on? No jes. Tää on sitten jostain turhan syystä sitten näitä DVD:iden kansia ja muuta. Mikäs tää peli olikaan? Mä en muista sitä nimeä enää. Tää puoli itsessään työpöytä. No, siinä on enemmän yöpöytä. Täältä löytyy kaiken näköistä krääsää. Laatikossa numero 2. No täällä on koulukuvat ja kaikki nämä 50-luvun vanhimmat akkarit, mutta löytyy samalla arvokkaimmat myöskin tommosessa kuoressa. Ja täällä on telkkarin kaukosää, niin kun en oo sitä mihinkään oikein tarvinnut, toi pikkunen telkkari tossa. No sitä pystyy ohjaamaan ilmankin. Vanhoja Pleikka 2 tai 3 ohjaimilla hammasvaloksia, latureita, radiopuhelin. Mut tää on kyllä hauska, tätä vois katsoa. Täällä on vanhoja tämmösiä välineitä, joiden avulla voi vaikka pelata pikkusta tämmöstä lätkää. Täällä on erilaisista materiaaleista tehty kiekkoja. Näettekö te kuin tylsää mulla on joskus alakoulussa ollut? Tossa on 4-muotoista kumista tehty kiekko teipattu ympäri. Tässä on sinitarrasta tehty. Ja nää on niistä Stigan lätkä pöytäpeleistä. No ne on ehkä vähän käytännöllistä. No niin, perkuleen kovia. Sitten on puusta tehty. Teknisestä työstä puusta tehty kiekko. Ja teknisestä puusta tehty pikkunen maila. Siinä on vielä erkatkin. Pelkä paperista ja teipistä. Paperista ja teipistä. Itse asiassa pahvista ja teipistä, mutta tää on kyllä paras. On tääkin vaan jostain pahvista tehty, mutta tää on teipattu niin hyvin ja siinä on oikein... Kattokaa tätä käyrää vielä. Siis tää on ihan huikee. Ja näin voi pelaa sitten. Pamauttaa lommon tohon seinään.
tää on enemmän rannareille tarkoitettu toivoa. Sitä puumailaa voisi käyttää lämäreinä huolella. Tämä maila oli tarkoitettu just nimenomaan ilmaveivejä varten. Siinä on tota erkkaa kierretty, vanhaa suomi-erkkaa kierretty väärin päin siihen, niin että se tarttuisi siinä käytännössä mikä tahansa, millä sitä vetää, mutta on vähän erkasta teippipinta kadonna. Puisella kiekolla, puisella maalla, tulla valkoisella pinnalla. Täällä on kaikista pieni tää kitkakerro, niin täällä voi pamauttaa vaikka minne, jos et ole. Mut sit on tää. Tää on kaikista mielenkiintoisin. Muovinen teipattu kärki, jota voi vähän niinku muokata aina tilanteen mukaan, että paljonko haluaa kohottaa. Niitä kärjiä voi vähän säätää silleen, että jos se on tuolla alla, niin ei tällä kohoa yhtään mikään, mutta jos se on tuossa päällä, ei tää kohoa vaikka minne. Katsotaan vaikka. Hyvät nää käyristykset sun muuta. Kyllä mä tässä kehityin paljon paremmas kuin lätkässä oikeesti ikinä. Siellä ne on. Eka kerta kun olin tän laarin avannut ehkä 3 vuoteen. Mutta tästä tuli vielä alinkin laatikko. Tää voisi olla lukossa, mutta miksi se nyt olisi? Se on siinä. Sitten kun siirtyy toiselle puolelle, niin tässä on totta kai aina täytyy laskin olla vieressä. Tottahan toki kone hiiren alla luonnollisesti. Ja sitten tämä kyhäelmä. Tämä kyhäelmä, siis oikeesti. Kun mulla ei mitään pidikkeitä oo, kun en minä nyt semmosia oo tässä hankkimassa, niin koko tää pino on kasattu koulukirjoista. Ja sit niitä on vielä tuolla lisää. Täällä alla ihan älytön määrä. Plus vihkoja sun muuta hauskaa. Siinä on headset, jota käyttää muuten vaan ryhmässä ollessa enää nykyään, kun toi muuten toi mikki on parempi. PS3 ainoa toimiva ohjain, PS4 toinen ohjain, PS4 toinen ohjain, PS2 ohjain. Sitten on jotkut muutkin headsetit vielä. Sitten nämä tekniset viritelmät itsessään, niin eihän ne nyt kauhean monimutkaisia loppujen lopuksi ole. Siinä on mulla päällekkäin pleikka 2 vielä, no sitä nyt ei ole paljon tullut enää käytettyä. Elgato päällä, vanha Elgato, ei ole edes se 360-versio. PS3 päällä, PS4 alla ja kaikenlainen johtohässäkkä. Tällä hetkellä tää on PS4-asetuksilla. Miten tää tapahtuu? No, otetaan tästä tää Elgaton piuha, tökätään se koneeseen. Ja sitten muuten, niin tällä hetkellä se on PS4-asetuksilla. Eli jos haluaa vaihtaa PS3, niin on otettava tästä tää HDMI, siirrettävä se tohon PS4 paikalle. Sen lisäksi on kytkettävä tähän se joku, mikä se nyt olikaan. Niin, tämä näin, että sai näkymään. Ja sitten PS2 oli erikseen vielä tämä. Tässä laatikossa on kaikki lukioajan vanhat kokeet. Kyllä niitä tulee aika paljon, kun niitä säilyttää. Tässä ylemmässä taas on kaikkea krääsää vaihteeksi. Linkkuveitsi, setti, kartakone. Tuo pöytämikki, joka maksaa 60€, mutta tää on ihan paska, en ole käyttänyt kertaakaan. Tässä on mopoketjurasvaa, pattereita. Toi sit noin vasemmanpuoliset laatikot vielä siihen päälle. Koska sanoin olevani Star Wars-fani, niin se jossain vaiheessa meni vähän yli. Nää 2 vasemmanpuoleista laatikkoa. Niillä on Lego Star Wars -tuotteita. Kattokaa vaikka, tää meininki oli jossain vaiheessa ihan älytöntä. Noin. Ja täältä löytyy kaikki ohjekirjat. Paljon näitä on? Oliko näitä tuotteita nyt sitten yhteensä 19 kappaletta? Eihän näitä nyt todellakaan pysty kaikki esittämään, mutta nää on niin tämmösiä, niin kaikki muuthan mulla on palasina, paitsi just nämä. Nää on niinku osittain palasina, että saa niinku mahtumaan 19 tommosta hirveetä Lego-tuotetta kahteen tämmöseen pikkuseen laatikkoon. Tässä on AT-ST:n pää. Joo, siis jos noita alkaisi käymään läpi, niin kyllä siinäkin menisi taas vaihteeksi ikä ja terveys. On tässä vielä tää yksi hylly jäljellä. Kovakantiset akuankkakirjat. Täällä on se kova kama, siis niinku kirjaimellisesti. Ekaks nää kaikki samankokoiset kirjat? Siinä on juhlasarjat, siinä on Don Rosan parhaita, siinä on Ankaliskirjasto, Ankan tekijät. Tässä on kuukauden sarisekstroja viimeisen ehkä 3-2 vuoden ajalta. Ankan tekijät jatkuu, lisää parhaita paloja vuoteen 63 saakka. Sitten näitä Ankkalinnan kirjoja älyttömästi. Sitten nämä juhlakirjat, mitä täältä löytyy muutama. Plus sitten vähän lisää tämmöisiä erilaisia juhlakirjoja, niin kuin Maailman hauskin kuvasarjalehti, Vuosisadan Anka. Tässä on oikein kunnon kultakamaa, siis oikeastaan kirjaimellisesti, koska nämä on muistaakseni Mikki Hiiren kulta-aika.
vanhoja 30-luvun sanomalehti-strippejä. Mulla on nää kaikki 5. Ja sit jatkuu vielä maailman historialla ja sitten ekstroilla. Ja tässäkin on taas näitä vanhoja harvinaisuuksia. Joo, tää on vanhoja albumeita. Nää nyt on tietysti eri arvoisia, mutta tää vanhin on ehkä näistä oleellisin, elikkä 64 vuodelta Vekkulisirkus. Alhaalla 2 laatikkoa. Täällä on jääkiekko ja pro-hoki-lehdet. Kyllä nääkin piti jossain olla täällä. Ja sitten täällä on samat lisää vielä. Tästä huomas varmaan, että sitä kamaa on myös työllä takana. Tän ekan hyllyn takaa löytyy kaiken näköisiä vanhoja kirjoja, mitkä nyt ei mun mielestä sitten nähtävästi ansaitse olla esillä. Yli 500 älytehtävää tieteen, luonnon ja tekniikan aloilta. Samanlainen toinenkin. Huippusalaista. Kuinka pelaa parempaa jääkiekkoa. Peruskoulun opetussuunnitelma vuodelta 1970. Lasten ensyklopedia. Korttipelikirja vuodelta 1962. Ja kaikki minitaskarit, jotka ehti lyhyen historiansa aikana tulla. Tästä voisi tästä kadonneen kirjaston vartijoista sanoa, että mä oon Don Rosan kerran käynyt henkilökohtaisesti tapaamassa. Se oli joskus alakoulussa, olisiko ollut 5- tai 6-luokalla. Se oli silloin, kun tää viimeisin näistä parhaita kirjoista tuli, eli Pakokielletystä Laaksosta. Tää oli 2011, eli joo, se oli 6-luokkaa silloin. Ja aika monellahan oli tää kirja niin kuin nimi kirjoitettavana siellä, mutta mä toin sen vanhimman. Yllättävää. Kolmannen näistä takana tämmöstä. Muutamat joulumantelit. Joo. Suosikit lehti, tää nyt oli ihan hyödytön, mutta sitten Evronien hyökkäys. Mun ainoa taikaviitta 2000 lehti ja se on se ensimmäinen niistä. Tää on kyllä badass. Sitten taskarit, jotka mulla on niin sanotusti kaksinkertaisena. Mikkihiiren salapoliisi käsikirja. Valitut palat suden pennuista. Tässä on taas näitä kaksi tämmöstä album, Karl Barksin parhaat albumit. Mulla on myös 2 kappaletta Ruotsia Ankkalinnasta. Ja sitten nämä englanninkieliset jenkkisarikset, mitä muuta löytyy täältä. Niitä ei ole kyllä paljon. Mikki Hii! Tää on vuodelta 1974, elikkä ei läheskään niistä uusimmista. Walt Disney's Christmas Parade 2003. Ja Roopeankaan elämä ja teot alkuperäisenä. Alkuperäisenä oikeastaan. Neljännen takana maailmanmatkaat, elikkä mun vanhin kovakantinen kirja. Tilaajalahdasta tuli, kun varmaan joskus oli aloittanut tilauksen. Roopesellen aaraa. Kaikki maailman kansiot, jouluparaati, joulumanteli, ne on 2 ihan erilaista juttuja. Sitten noi kaikki mantelit ja pari neljännesvuosikertaa, no nyt oli ihan hyödyttömiä. Viimeisen näistä takana ei ollut paljon mitään. Paitsi mikäs tuo pino on? Yksi lisää källeään käspokettia. Se voi ottaa about siihen, mutta tää pino. Tässä pinossa on kaikki, mitä mä nyt enää nykyään omistan. Niin tämmöset kuin vanhat Duel Masters. Keräilykortit. Alkuperäisten japanilaisten tämmösiä jenkkimallinnuksia. Sitten mietitte, että tässä pinossa olisi mukaan paljon, niin ei tässä ole kuin about 30% niistä kaikista korteista, mitä, no, länsimaissa julkaistiin. Mut nää kaikki kuitenkin järjestyksessä base 1:stä aina 12 tonne loppuun, mikäs tää viimeinen on. No niinpä niin. Täällä ei ole paljon mitään näitä harvinaisia kortteja enää jäljellä, koska mä hankkiudun niistä eroon. Mitäs mä niillä? Oi, tuot putos sentään jotain. Oh shit, superharvinainen kiiltokortti. Mutta tää oli varmaan kaikista yleisin näistä superharvinaisista Duel Masters-korteista ikinä. Kyllä nää pienempänä, niin tämmöset, niin nää oli kova juttu joskus vielä, oisko 9-vuotiaaksi saakka. Eli mitä se meinaa, 2008. Kyllä hienosti kiiltää. Ja se oli siinä. Oli videon aihe mikä tahansa, niin kyllä mä siitä pystyn venyttää vaikka minkä pituisen. Mä olisin jo hyvin voinut tehdä tää vaan silleen, että no tossa on toi, tossa on toi, tossa on toi. Moikka! No, multa loppui taas kamerasta akku tässä viime metreillä. Niin, mitäs mieltä tästä kierroksesta? Ja nyt kun on kerta jo peräti 4000 tilaajaa, niin pitäisikö käyttäytyä kun kunnon mainstream-tubettaja tähän loppuun ja sanoa, että paina tykkää, jos tykkäsit videosta, kommentoi ja muista tilata kanava. Kiitos. No, mutta siis kuitenkin niitä, jotka sitä tilausnappia on painannut jo aikaisemmin, niin niitähän tässä on kiittäminen. Vaikka se menee silleen, että tubessa voi koittaa tehdä sitä omaa hommaa, mutta kyllä se loppujen lopuksi pitää olla sitten yhteisöstä kiinni, että ei niitä tilaajia itsekseen kerry, että siellä on oltava joidenkin oikeiden ihmisten painelemassa sitä tilausnappia siellä toisessa päässä, että suuret kiitokset kaikille teille
jotka on ollut mukana aika pitkään tässä. Ja no, mä ajattelin ihan vakiomeiningillä tehdä nyt tässä näitä sarjoja, nyt tässä ainakin tällä syksyllä nyt sitten, että tämmöiset vastaavat spesiaalit jää varmaan hyvin vähiin, mutta kyllä niitä aina silloin tällöin tulee, niin kuin nyt. Joten näkemiin tältä erää ja sitten jatketaan uusien videoiden parissa sitten, kun on sen aika. Mutta muuten niin, se oli sitten siinä loppas.